Hittolainen näitä roskaajia, kun aina näitä näkyy löytyvän, niin minkä takia näitä roskia voi pistää omille paikoille, että roskisti on kyllä näitä varten keksitty, että joku on kyllä innostunut näköjään roskailemaan taas täällä näköjään. Siinä taitaa olla vissiin muuten, olisiko tuo, joo, mäkkärin pussi tuo näyttäisi olevan, että siellä on ollut eväitä ja sitten tyhjä pussi nakattu tuohon, niin kyllä se on hiivatti tällaista kaa, että tai sitten joku, jotkin on vain esimerkiksi humalapäissä sitten viskoneet tänne näitä ja roskia. Mistäs noista tietää? Niin. Joo, eli tuonne päin, kun menee, niin siellä on Salosaarta, eli ei se ole sen kummempi kuin tällaista leveä hiekkatie ja asutustakin tuolla jonkun matkan päässä on, että piru, kun tahto olla ja hito hiostavat, paitakin on jo märkä, vaikka en ole tullut kuin about 1.5 kilometriä tähän meiltä, eli tuolta vasemmalta suunnasta, niin piru hiostavaa tahtoo nyt jo olla, että paita on märkänä, niin semmoista. Eli tässä on nyt tämmönen Salosaaren lenkki vuorossa, eli vasemmalta kun tulin, niin jatkan nyt matkaa tuonne eteenpäin, niin se on noin 3 kilometrin mittainen lenkki, niin sellaista. Huhhuh. No, ei tässä vaiheessa nyt kummempia, että jatketaan Salosaaren lenkin tekemistä sitten.